Joo. Nyt mennään. Jep, tuonne vaan. Ei paina mitään. Jep, tuonne vaan. Vitoseen mennään ainakin. Jep, tuonne vaan. Kolme on jo. Kolme vielä. Jep, tuonne vaan. Pari vielä. No niin, mennään. Jep, tuonne vaan. Mitä happea? Yks mennään vielä. Tulee. Jep, tuonne vaan. No niin. Ja ylös. Tuonne vaan. Ei tarvitse auttaa. Hyvä.